Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin autonosien vaihdossa ohjeistava uusi video. Aktivoi tekstitykset ennen kuin aloitat videon katsomisen. Kiitos! Työkalut, joita tarvitset varaosan vaihdossa. Lisätietoja saat tämän videon alla olevasta kuvauksesta. Auta meitä kehittymään. Jätä kommentti. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muista vain klikata tilaa painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Kiitos, että katsoit ohjevideomme. Jos pidit tästä videosta, klikkaa tykkää painiketta ja jaa video kavereillesi. Mukavaa päivää! Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.